Tervetuloa takaisin The Evil Withinin pariin. Ja mulla ei ole muuta edes sanottavaa. En tiedä miksi. Yet. Joseph, you've got to be alive. Jakso olisi kivaa. No sama, että elokuva pyörii. Ei ole. Pakko tutkia joka vitun väli. Yksi syöri. Mä oon taas niin vitun. Semmosia öllimellä. Kun just keiliä. Mä pidän nää haulikon hollin. Ja kun joku tyki tulee rellukan. Eli handgunin. Ja minä räjähdän heti tähän pommiin. Jep. Liian aikasi. Mun oli pakko kokeilla. Mä kokeilen tämän kahdesti. Okei.
noustaan paremmin ylös. Joseph, you've got to be alive. Nope, he's dead. What? Tarvitsisin noita osia. Kylläkin. Ja sitten liian myöhään. Okei, Jonsku. Editori. Leikkaa tämä vitu paska. Koska mun suusta ei lennä sanoja ulos. Mun aivot on liian hidas puhumaan kaikki. Liian kova ripula. Että kun tämä on niin vetun paino. Joseph, you've got to be alive. Saan tossakin osia, mutta... Jei! Medpack, missä vitussa sä oot? Mapen fragmentti. Wow. Siisti. Kansi vaan putkahtaa tosta ylös. Tiedä miksi mä sipisin tuo yes sanan. Saatanan perkele. Onneksi tuli checkpointti.
mitäkö sen nyt droppaa, mutta ei mitään. Lähestyä varoihin. Ei siitä. Sitten ei väkisin. Saatana. Plus tiputa jotain. Näitäkin on. Tehdään sitten näin. Ja yhä en ala lukemaan ääni. Okei, tuo eka ylin tuolla. Mä en tiedä, Sebastian. Okei, noin. Luettu. Sori, liian nopea. Takapenkkiläinen hiljaa.
Janskun tukkakeelit. Käyttäisinkö oikeesti noita? Se on 16 000. Ule. No voi voi. Aivan Diotsi, joka on varmasti kuollut ja kuopattu. Ja sori, mun on pakko pitää tuota ikkuna-akkuna auki. Ai niin jo pidä. On liian tottunut. Painamaan X. Pääsispä metrosta helvettiin täältä. Toinen ihanaa, minut tapettiin. Vito, hyvä alku. Oi vittu, kun on niin vitun hyvä alku tälle sessio.
jos palepäisin tässä hetki. Sitten ollaan tossa jumissa.
nytpä en ottanut paljon osua. Be a way to get up there somehow. Niitä vitun piikkejä.
jäsentä tästä enemmän. Tuollaisen. Mä tiesin. Have you forgotten something? Ennen kuin tuota edes katsotaan, niin eka pyöritään täällä.
Ja takaisin. She's... Mä pistän tähän poikia kohta takaisin.